Toiminta on mun mielestä kaikista tärkein, koska ilman toimintaa ei ole mitään. Se, että kun on unelmoinut ja miettinyt, että no mitä vaikka elämässä haluaa, niin sit rupeaa laittaa asioita ja niin rupeaa tekemään niitä. Se on se juttu, kun se unelma realisoituu ja käytät sitä sun osaamista oikeesti. Semmoinen, että jos sulla on ne unelmat ja osaaminen tulee käsikädessä siinä, niin jos et saa ala heti toimimaan ja tekemään pieniä askeleita sen eteen, niin millään tavalla ei tulla pääsemään niihin unelmiin. Eli mieluummin niin kuin toiminta ja vaikka sen jälkeen puheet sit sen puolesta. Ne omat teothan puhuu paljon enemmän kuin mitä sä itse puhut. Sitä kautta muut ihmiset minun mielestä näkee sut enemmän kuin sen kautta mitä sä puhut. Ja mulle se toiminta tarkoittaa nimenomaan sitä, että on varaa niin kuin tehdä virheitä ja kokeilla asioita. Pääasia, että jotain tapahtuu. Hyväkään idea ei ole minkään arvoinen, jos sitä ei vie käytäntöön. Toiminta pyörittää tätä maapalloa ihan kaikkea. Se on niin kuin tärkeintä.